Käytään vettä. Toi on semmonen, että tuoreet jalkapallomaat ei millään paluuta. Mun täytyy sanoa, että tuomarilla niin voisi kuvitella, että on hemmetin vaikea sanoa. Paitsi on semmoista sisältöä. Varsinkin tämäkin tuli aika pitkä. Niin. Sitten Saat niinku se. painottoman puolen seuraavaan samaan aikaan, niin musta on aika vaikea. Televisiosta on nyt paljon. Joo, ja hidastuksesta. Niin tulee nyt. Tyyli ainakin suunnittiin ihan joka päivä käy juoksussa. Onko sitä syömään? Olisi itse haistot hyvä maas. Ai mitä? Haistot hyvä maas. Mä sanoin tuosta sekä keväpäällekin puolesta tekemään. No. Mitä vaan? Missä mulla on?